Terve. Kävin kuvaamassa Linnanmaan jäähallia. Tähän ruvetaan rakentamaan toista jäähallia viereen ja lisäksi hotelli. Se toinen halli tulee tähän oikealle puolen tähän metikköön. Ja hotelli tulee varmaankin suurin piirtein tähän just alle, mistä on kuvaamassa tähän parkkipaikan viereen. Tähän metikköön on tulossa se uusi halli. Takana näkyy tuo Pohjantie. Ja tässä on Linnanmaan Prisma. Ja tuolla parkkipaikan takana näkyy VTT-rakennus. Ja tuolla kerrostalon takana näkyy tuo yliopisto. Ja Puulinnanmaa on tuossa. Ja Pyykkösjärvikin näkyy siellä. Ja Syynimaa on tuolla punaiset katot. Tämä jäähalli on valmistunut vuonna 2000. Siellä on kaksi vierekkäistä kaukaloa.